ollaan Tampera. Pelottavaa ja vaarallista korjata. Ottakaa liri. Seuraava esitys on 15 minuutin kuluttua. En halunnut säikäyttää. No, miten tähtireporterinaisella menee? Tähtireporterinainen on lähetetty sirkukseen. Työtehtäviin. No, sepä sattui ikävästi. Yöhän on täydellinen murhaan. Tai esimerkiksi suurpaloon. Kiirehtikää, kiirehtikää! Sirkuset! Sinun on mentävä sisään, Luis. He aloittavat nyt. Vaarallisia leijonia! Tulkaa katsomaan! Jättikorilla Sabrasta! Toimeen, Joe. Ota selvä, mitä siellä tapahtuu. Tämä taitaa olla tehtävä teräsmiehelle. Thank you.
halukas Luis. Hän löytää aina jutun aiheita. Ja onneksi selviytyy niistä hengissä. Teräsmiehen ansiosta